Rakkaat lapseni, minä olen teidän rakas isänne, joka puhuu teille. Minä olen rakkauden isä. Ja rakkaani, minä olen antanut minun poikani teille, ja minä olen antanut teille minun pyhän henkeni, joka on rakkauden henki, ja joka vaikuttaa teissä rakkauden muutosta. Katso rakkaani, ne jotka ovat vielä kaukana minusta, ohjatkaa heitä lähelle minun rakkauttani. Näyttäkää heille rakkautta, jota minä olen näyttänyt teille. Ja rakkaani, minä annan teille uuden ilon ja uuden voiman. Ja ne, jotka ovat masentuneita, minä kaadan iloöljyä teidän päällenne. Minä annan teille juhlapäähineen. Te saatte riemuiten ylistää teidän pelastuksenne Jumalaa. Te saatte iloiten ammentaa pelastuksen lähteestä ja palata ensi rakkauteen, joka minä olen. Ja rakkaani, minä totisesti iloitsen niistä, jotka ovat palanneet minun tyköni. Tavalla tai toisella minä olen vetänyt teitä puoleeni, ja minä rakastan teitä. Ja kun te nyt palasitte minun tyköni, minä iloiten otan teidät vastaan, minä juoksin teitä vastaan, minä syleilin teitä, ja te olette ilosta ihmeessänne, kuinka minun isäni rakastaa minua näin paljon. Ja katso rakkaani, minä pyyhin pois teidän kyyneleenne. Ja rakkaani, minä teen teistä niitä, mitä minä olen aina tarkoittanut teistä tulevan. Ja te olette ihmetellen katsoa, miten minä teitä käytän pyhän henkeni voimassa. Ja rakkaani, minä avaan teille minun rakkauden sanaani. Minä avaan teille kirkkauden sanaa. Minä avaan teille polun. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Minä olen Israelin pyhä. Minä olen Israelin isä. Minä olen Israelin rakkaus. Ja minun kukkani, sinä kaunistut, sinä ruusu, sinä vain kukoistat. Katso rakkaani, sinä ensi hedelmä, sinä olet kaunis hedelmä, rakas tyttäreni, rakas poikani. Minä iloitsen sinusta, sinä olet minun rakas lapseni. Katso, minä kasvatan sinusta kauniin naisen, minä kasvatan sinusta kauniin miehen. Ja rakkaani, minä yhdistän teitä aviopareiksi. Ja te saatte näyttää toisinnelle minun rakkauttani. Ja sitten te saatte näyttää maailmaan minun rakkauttani. Minä tulen hyvin pian takaisin. Rakkaani, älkää mistään huolehtiko. Älkää mitään pelätkö. Minä rakastan teitä. En minä teitä jätä. En minä teitä hylkää. Minä olen aina teidän kanssanne. Rakkaani, minä olen valmistanut teille huonetta, taloa, kotia. Uutta Jerusalemia, rakkaani, se alkaa valmistua, se on ihana. Ja odottakaa minun hetkiäni ihmisten seassa. Odottakaa ja rakastakaa toisianne ja rakastakaa minua. Olkaa lähellä minua ja viettäkää aikaa minun kanssani, niin minä näytän teille tulevia, mistä minä en ole vielä kenellekään puhunut. Minä puhun jokaiselle minun rakkaalle lapselleni. Miksi ei isä puhuisi rakkaille lapsilleen? Kun te odotatte minua, minä puhun teidän sydämenne. Rakkaani, minä opetan teitä kuulemaan minun ääneni ja minä annan teille voiman korkeudesta, sen rakkauden voiman. Katso rakkaani, shalom, shalom. Amen.